Moro! Tänään me tehdään tämmönen stuntti miniduutsoneista. Tai me ei varsinaisesti olla miniduutsoneita, mutta me haluttais olla. Niin. Ja tässä on meidän stunttimiehen ja toinen on tuolla ylhäällä. Se on, katso. Joo, se on välillä vähän. Tässä on meidän aloittaja. Joo. Ja sitten mä oon tää kuvaaja. Joo, Oliver on kuvaaja. Joskus mäkin kuvaan. Tässä on Samppa. Tässä on meidän paras. Holy shit! Se meni! Sinne meni! Tää äijä, tätä ei saatu mikään, mä vannon. Niin, se on, ja tää on Daniel. Moro. Ja toi on Samppa, meidän Eli Salar Santti. niinku. No joo, Salar, mutta me sanotaan sitä Samppa. Joo, se on Samppa. Mä, kuvaaja, on Oliver. Ja tässä meidän ainoa kakkonen, Viljami. Hullunkunnu kolmonen. Ja me työntiin. Me ei olla muuten me ei editoida muuten näillä. Niin ei editoita, ei editoita. Laitetaan musiikki joskus. No mene susa editoita. No. Se on mennyt paskan päältä. Eiku ei? Joo ei mennyt. Tää Ilo pois teille Dudsonit. Katsokaa, nyt mennään. Tulkaa kaikki katsomaan myös. On täällä mennä meidän suntimään. Mitkä on sun vikat sanat? Se on ehkä kuolla, en tiedä. Ei mitään, hei. Joo heippa. Alkaa sanotaan sun äiti, että sun vikat sanat. Huomattu sun hautajaisiin. Sama. Äijä. Ei juma! Se selvis! Oh shit! Se kaatui! Se meni! Oh shit! Ei! Sitä ei sattunut yhtä! Siinä meidän on! Oh shit! Joo, ei tätä ikinä satu. Ei verta, ei satu. Se on totta! Yksi kerta kun mulle tuntuu, että mun selkä murtuu. Vittu! Hei, tiedätkö se? Se sattuu niin paljon. Ja sitten yhtäkkiä mä vaan muistin, ei verta ei satu, eli ei sattunut enää. Kaattiinko sen stunttimäki? Kannattaisiko mä mennä? Hei joo, meidän partio alkaa 2 tunnin päästä. 2 tunnin ja 30 minuuttia. No. Mikä sun kanavan nimi on? Juu, tässä oli meidän video. Halutaan, että tykkäätte siitä videosta. Ei niinku, että tykkäätte tästä niinku videosta selattiin, mutta että nautitte tätä. Niin joo, me tehdään vaan teidän hyväksi ja meidän hyväksi. Ne. Ja me halutaan, että me nautitte näistä videoista. Ja joskus meillä ehkä tulee parempia. Meille ehkä ei tule enää shortteja, vaan ehkä kokonaisia videoitakin. Niin, jos mä osaan tehdä. Jep. Iposton kaatopaikan mäemme. Siellä me kuvataan ehkä kokonainen video. Niin, jos mä tiedän miten tehdä. No siinä oli. Halutaan, että nautitte ja